henkilökunta on tykännyt tosi kovasti tästä ja se lähtee aina ensimmäisenä aamulla tallista. Tuntuu, että välillä sillä on vaan kiva ajellakin, ettei välttämättä sitä ihan tarvittaisikaan, niin se otetaan sieltä tallista. Mutta enpä ole jarrutellut, koska työt menee joutuisasti ja homma sujuu. Ollaan Kustavin kunnassa ja minä olen Jari Nerjanto, kunnanrakennusmestari ja vastaan tämän kunnan infrasta ja jätehuollosta, vesihuollosta ja kunnan kaikista kiinteistöistä. Lähtötilanne meillä oli sellainen, että täällä Kustavisen juuri kasaran lunta. Nyt saatiin kunnollinen lumitalvi ja huomattiin, että meidän aurauskalusto oli joko ihan liian pientä tai ihan liian suurta. Sitten otettiin yhteyttä jälleenmyyjään ja sieltä saatiin koekäyttöön kone. Ja se oli aika lyhyen koekäytön jälkeen päätettiin, että tämähän se on. Ongelmat ratkesi sitten laakista, kun saatiin toi kone, jossa on teleskooppinen tämä etulevy, jonka kanssa se sopii sitten meillä ahtaisiin rivitalojen pihoilla ja parkkipaikoilla. Ja sitten taas se saadaan levitettyä ja käännettyä semmoisen asentoon, että sen kanssa on nopea ja näppärä ajaa kevyen liikenteen väylät. Lisäksi kun siinä on hiakotin itsessään kiinni, hieno lisävaruste, niin hoituu se liukkauden torjunta siinä samalla kuin aurataan. Konkreettisia hyötyjä tässä on ollut se, että meillä on ollut nostohommissa niin aika paljon isompi kone, yli 7 tonnin kone. Ja sitten taas se toinen on liian pieni tämmöisiin yli 200 kilon nostoihin, niin nyt meillä on semmoinen laite, jonka kanssa pystytään nostamaan tehokkaasti. Raskaitakin kuormia ja kuormaaminen ja lastaaminen on helpottunut huomattavasti, koska siinä on se teleskooppipuoli. Se on kyllä hyvä.